Tänään nähtiin 5 erää todella hienoa lentopalloa ja kysytään ensimmäisenä Markus Kaulilta. Nyt oli lentopalloseura Ettan seurahistorian suurin yleisömäärä. Miltä se tuntui pelata tuolla areenalla? Siis toi on tosi hieno pelata tuollatte yleisöille edessä. Ja sitten vielä se vastakkainasetteluksi, että tulee myös niin kuin Kokkolasta porukkaa. Et se ei pelkästään, että siellä on kotiyleisö ja siellä on niin kuin oikeasti suuren niin kuin urheilu, kyllä niin kuin tuntuu. Se kyllä sytyttää pelaa. Oliko siellä Kokkolasta kiva? No niin, sitten Antti Ropposelle. Tietyllä tavalla hienoa syksyä tässä elää, että pelit on Mestareiden liigaa ja tämmöisiä jäähalliotteluita, niin miltä sinusta tuntuu nyt pelata näin areena-olosuhteissa? Joo, siinä haluan sanoa, että kaikkia kunniat on leikalle, että pystyi järjestämään tällaisen hienon tapahtuman, niin oli kyllä todella huikea pelata tällaisen yleisöön menevän matsiaan, mutta tässä niin kuin tuossa puhuit tuosta mestariliigasta, niin kyllä se on niin kuin aina jäähallissa, niin se on silleen meidän takaa, että me pelataan hyvin sillä, että mun mielestä tämä oli erittäin hyvä matsi. Otetaanko päävalmentajilta sitten analyysi päivän pelistä? Joo, melkoinen päivä oli meidän organisaatiolle tänään ja vähän jäi kuti piippuun tuohon, että ollaan saatu kruunu tälle päivälle, mutta uskon, että ei se hirveän monta ihmistä jättänyt kylmäksi, ketä tuolla hallissa oli, vaikka sillä vähän viileämpää oliko normaalisti. Aika lailla limittiä vasten pelattiin koko peli, että ei meidän mopo ei paljon tullut jempaa kyllä näin. Kuvia, mitä se tuossa oli. Joukkue, ketä vastaan pelattiin, niin kantoi Minski tähtisikermä aika selkeästi kotona. Ja ei se ollut kaukana, että me kaettiin ne tänne. Joo, mun mielestä toi tämän päivän tapahtuma niin ansaitsee kyllä isot aplodit, että mun mielestä urheilu ja varsinkin meidän laji, meidän oma laji, niin tarvii tällaisia tapahtumia. Ja tänään oli hieno olla osa sitä, se, että mitä sitä pelistä, niin että teki meidän pelin tänään vaan hankalaksi, että me pelattiin hyvin, niin kuin Rane tuossa sanoi, välillä vaan paino semmoista leijaa, että meillä oli todella isoja haasteita sen kanssa ja sitä kautta peli alkoi tökkiä. Mutta sitten saatiin se kuitenkin riittävälle tasolle ja saatiin ne riittävät pisteet ja käännetty sitten ratkaisupaikat ja pisteet sieltä. Täällä on useita lehdistöedustajia. Nyt onko lehdistöllä kysyttävää? Olli, joku uskallut luvata, että nyt jatkossakin pelataan jäähallissa. Tällä kaudella tai ensi kaudella? No kyllä, varmasti pelataan. Että kuitenkin me pystytään vuorokausia tekemään tuommoinen areena tuohon, niin se ei rajoita sitä, että me voitaisiin pelata myös keväällä, koska kärpäkkä ei joka päivä pelaa tuolla, niin kyllä se semmoinen juttu on, mitä meidän kannattaa miettiä. Tehdään tästä analyysiä, katsotaan, että mitään muuta jäi käteen kuin yksi piste peliin. No on niitä ainakin 3 kappaletta sitten. Onko edessä vielä kaksi? Mikki käyttöön, kiitos. Nyt ollaan pelattu pari peliä ja vielä tulee yksi duplapeli kotona. 3 peliä sen jälkeen itse asiassa sen tarkkaan tiedä mikä Tsekessä on, mutta siellä on kans iso halli, mutta ei tietääkseni jäähalli. Ja sitten sen jälkeen riippuen tuloksesta, niin europelit joka tapauksessa jatkuu. Että tänä vuonna jäähalli tulee tutuksi ja se on mun mielestä hieno homma. Mitä se Olli sanoi äsken? Kato netistä. Onko pelaajille vielä jotain? Pelaaja. Onko nyt siellä jotain?
jotain kysymyksiä. Nyt on mahdollisuus kysyä. Miten pelaajat valmennettiin tällaiseen tilanteeseen, kun on äärettömän iso halli pelaamassa, niin siihen lihasmuistiin? No semmoista ei ole ihmisillä kyllä lihasmuisti, mutta ihan normaalisti asioiden kautta pyrkiä keskittyyn siihen, että mitkä asiat on tuttu ja pallo on samanlainen, verkko on yhtä korkealla ja kenttä on saman kokoinen. Jos menet ihmettelemään tuonne sitä hallin kokoa, niin sitten ollaan aika lailla väärässä paikassa. Riippuu, miten ne pärjää. Toki Tigre kiinnostaa koko Suomessa ja sitten tällä meidän alueella, niin on varmaan kiinnostavin joukkue. Katsotaan sitten. Onko yleisömäärä semmoinen, joka tyydyttää, että seurajohtoa 2682 on virallinen? Onko se mitä odotitte ja vai miten ajattelette? No, toki on hirveän vaikea odottaa, koska tämmöisiä tapahtumia on aikaisemmin tehty, että minkä verran niin kuin ovelta myydään lippuja ja näin. Mutta toki aina sitä toivoa lisää. Taloudellisesti me jäätiin joka tapauksessa plussalle ihan reippaasti ja näin, että kyllä siihen on tyytyväinen oltava kuitenkin, että lentopallopelissä on melkein 3000 ihmistä runkosarjan pelissä. No niin, varmaan lisää kysymyksiä. Hyvä, kiitos kaikille teille. Kiitos.